told you, he's here. Oh shit. Mietin tota kameraa yhtä, vittu mä näytän peliä. Ajattelinko tää penkki lähtee? Milloin tää lähtee taas? Joo, laske vaan taas. Ai herra jumala. Aina pussi pois. Ihan siis sille chillit maailman. Vittu mä tää ritille poikin. Sori. Saatan, tää on ihan vittu niin. Mä tiedän, että yksi kiljaisu siihen toiseen mälliin. Mä vaan fiiliksi mun. Ensimmäinen, ei tää nyt ensimmäinen oli paha se, kun sä olit tuolla ylhäällä. Mistä ne kaksi muuta niin oli. Sitten on varmaan hiukset pörreillä täällä. Paino. Se pitää lähteäkin toinen. How was that? Very good, very good. Good, yeah? Very good for both.